Hello! Eli moi taas kaikille! Mä oon takaisin. Sori, ettei videoita ole tullut pitkään aikaa, mutta kun on ollut vähän semmonen blää-olo. Blää kyllä. Eli on ollut vähän semmonen olo, että ei jaksa tää video tai ei oo aiheita, ei oo kerennyt, jotain vastaavaa. Mutta tässä mä taas oon. Ja niin. No, nyt mä teen tällaisen ihan vaan videon sen kunniaksi, kun en ole tehnyt pitkään aikaa ja kerro vähän mitä tulee. Ja kaikkea muuta sössötään, että täällä ei ole nyt mitään virallista aihetta. Mutta tosiaan mulle nyt kuuluu ihan sikahyvää. Mä jännitän, koska tämän viikon perjantaina 10. päivä 1.2014. Ai niin, hyvää uutta vuotta. Vähän jäljessä. niin on semmonen tapahtuma Tampereella kuin Lantre Klani-tapahtuma, jonne mä oon menossa. En mä sinne niinku itse tapahtumaan, mutta sinne se on hyvä tekosyy matkustaa sinne, koska sinne tulee paljon mun tuttuja. Tai sellaisia tuttavia kavereita, en mä tiedä. Ihmisiä ympäri Suomea, joihin olen tutustunut. Niin mä menen heitä tapaamaan, mä jännitän sitä ihan sikana. Mua pelottaa. Mä oon paniikannut asusta varmaan joku 2 viikkoa ja mä oon ihan paniikissa. Ja tosiaan mä sanon tässä välissä, että sori tästä valotuksesta, koska nyt on aika pimeä tuolla ulkona, sitten ei ole mitään muita valoja oikein laittaa, niin sitten on vähän pimeätä, mutta ei se mitään. Sitten kanssa tänä vuonna 2014 mä haluan parhaan kesän koskaan, niin mä nytten on aloittanut kuntoilun, että mä tulisin vähän kuntoon taas. Niin kuin mä aloitin joskus aikaa sitten, mutta sit se vaan jäi, mutta nyt mulla on motivaatio siitä pakko. Ja mitäs muuta. No sitten mä haluan paljon kavereita ja nähdä ja olla ja yritän tehdä tästä vuodesta niin kuin mahdollisimman paljon, koska 2013 oli ehkä yksi huonoimmista vuosista, mitä mulla koskaan on ollut. Niin, ja kans nyt mä haluan mun ahdistuneisuushäiriöstä ja masennuksesta ja kaikista näistäkin eroon, niin nytten mä yritän nekin parantaa ja niin. Että toivottavasti, että 2014 tulee olemaan tosi kiva. Tapahtumista mä en tiedä vielä muuta kuin tuo Lantrek, ja siitä mä teen sitten sen vlogin, että mä teen joka päivä sellaisen, koska niistä voi tulla niin pitkiä, että mä en pysty laittamaan niitä sellaiseen yhteen kasaan. Mä otan silleen erikseen. Ja sit siellä tehdään myös erikoisvideo vissiin. Että pitäkää varanne. Ja niin. Sitten jotkut, kaivan korvaa, ei, on täällä levistystä. Jotkut varmaan huomaa, että mä vähän lässytän nyt. Joo, mä otin tossa kielikorun. Tossa. Perjantaina, niin kun, mikäköhän päivä se nyt oli, en tiedä, ehkä 3.1. Niin en oo vieläkään ihan tottunut, niin sit mä vähän lässytän koko ajan. Esim niinku R on tosi hankalaa mulle sanoa, että välillä mä sanon silleen älä ja Augusti. Niin, että älkää siitäkään välittäkää. Niin joskus mä ajattelin, että mä voisin tehdä lävistysvideoista, mä otan tatuoinninkin joskus tässä, niin siitäkin vois, että tuleva tatuointi joku semmonen. Kun mulla on nyt 4 lävistystä, ei se kovin paljon oo, mutta on edes jotakin. Ja mitäs muuta? No videoista mä en tiedä vuonna 2014 hirveämmin mitään, että varmaan tulee ihan niinku nyt normaalivideoita, että jotain sössötystä tai sitten aihevideo, esittely, meikki tai joku ihan random, joitakin videoita kuitenkin tulee. Että ei sillä hätää, en oo lopettamassa. Ja nyt kun tuli tää vuosi täyteen tossa 22. joulukuuta, niin miettikää, että vuodessa mulle on tullut yli, niinku, no silloin oli jotain yli 70 tilaajaa. Ja niinku se oli niinku ihan hullu, että vuodessa mä saavutin sen verran, melkein 100. Ja nytkin teet jotain yli 80 tilaajaa. Se on mun mielestä aika hullua sinänsä, koska mitä? Vaikka mä tiedän, että ei se mikään iso numero oo niinku sinänsä, mut mulle se on jotenkin tosi outoa ja jännää ja ei sitä voi selittää. Ja tosiaan, niin, et kiitos teille kaikille näistä, että olette tilannut ja kommentoinut ja tykkäillyt ja ollut mun tukena oikeastaan koko ajan, että ei ole tullut mitään vihaajia hirveämmin. Et on ehkä pari täältä kotipaikalta tullut, mutta nekin on mennyt sitten sinne roskakommentteihin, mikä nykyään on.
että ei oo tullut julki niitä. Ja niin, että kiitos teille, tää on teidän ansiota. Ja niin, mitäköhän muuta mun piti tässä selittää? En mä edes muista enää. Ja niin, jos teillä on jotain videoideoita, joita haluatte nähdä multa liittyen johonkin aiheeseen tai tapahtumaan tai tapahtumaan tai johonkin ajankohtaiseen tai vähemmän ajankohtaiseen mielipide, ihan mitä vaan mitä keksitte tai haaste, niin kommenttia voi laittaa aina. Esim. Nyt mulle on tullut joku kysyy, että dysfasiasta se terapiajuttu olisi ihan kiva kuulla tai niinku lisää siitä. Ja sitten toi on niinku semmonen päivitys lukihäiriövideosta. Niitä ainakin on tulossa joskus tässä. Ja sittenhän niin oikeastaan, että niitä ainakin on tulossa, mutta sitä ennen varmaan tulee just tää Landtrack-tapahtuma ja kaikkea. Ja niin. Mutta tosiaan ei mulla oikeastaan muuta. Tää oli vaan tämmönen päivitysvideo, että mitä 2014 tulee, mitä Tuuli tuo mukanaan. Ja niin, ei mulla oikeastaan muuta tähän hätää ole. Niin. Taas mä vaan sössetän, että mä voisin pitkittää videota. Woohoo! Mut tosiaan, kiitti teille kaikille kattomisesta. Tykätkää jos tykkäsitte ja voi tilata jos haluaa. Ja kiitos teille kuluneesta vuodesta. Nähdään ensi videossa sitten taas. Moi moi!